No niin, Janne Heimonen, on tullut muutama peli tuossa kirinlukkarina pelattua ja voittaja on tullut, niin mitkä sun fiilikset? No, tosi mukavaa on ollut kyllä. Pelata pääsee superia pelaamaan ja varsinkin vielä kun on pärjättykin, että saatu pisteitä ja voittojakin, niin hyvät fiilikset. No ensi viikolla seuraavaksi saapuu sitten Vimpelin Veto vastustajaksi tänne Hippokselle ja se on sun kasvattajaseura, niin mitäs siitä pelistä? No tulo on varmaan kyllä vähän erilainen peli ainakin, että kun kaikki kaverit tuttuja vastakkaisjoukkoissakin, että mutta mukavaa on pelata niitä vastaan, että vieläkin vähän onnistus. Niin. Onko siellä jotain tiettyjä pelaajia, mitä vastaan olisi erityisen hienoa onnistua? No ei nyt ketään erityisesti, että kaikki on tuttuja sieltä, niin mukava olisi vähän onnistua omissa suorituksissa ja ehkä vähän muidenkin kustannuksella.